Mistä kotimaisesta tai ulkomaisesta artistista oot innostunut viimeksi ja miksi? Rammsteinin jälkeen en kyllä mistään. Käytkö kirjastoissa? Tykkäätkö kirjastosta ja mikä on sun mielestä paras kirjasto, missä oot koskaan käynyt? Tykkään kirjastoista. Paras kirjasto, missä olen käynyt, oli Pyhtään kunnan kirjastoauto, joka tuli joka keskiviikko illalla Myllymäelle. Ja siellä oli pieni kaappi, johon kirjastonhoitaja oli aina varannut, jos oli tullut jotain uutta skifiä. Tulevia eduskuntavaaleja silmällä pitäen. Ootko kysynyt sun puolueelta tai mahdolliselta tulevalta ehdokkaaltasi, että mitä mieltä se on kulttuurista ja sen tukemisesta? Ja aiotko kysyä? Olen tainnut olla mukana muotoilemassa niitä kantoja, että voisihan sitä joskus päälle peiliin katsoa, että mitä on tullut päätettyä.